Muutaman sanan ajattelin sanoa, en pitkästi sen tähän, että koska ohjelmassa lukee, että on toivelaulija ja vapaa sana, ja se eilta osoitti sen, että se toivelaulun tilaisuus voisi kestää iltaan asti, jos ei kukaan jarruta sitä. Oli paljon jäi toiveita, mitä ei kerehty eikä voinut toteuttaa ja voi jäädä nytkin. Mutta ihmeinen risti, pelastuspaikka, ihmeinen syli vapaattajaan, sinne voi aivan heikkona tulla, kuolemansa jättää Herralle saa. Ihmeinen risti, pelastuspaikka, velinen risti, vapaattava, iloitse siitä, oi sielu siitä, armon kun tämän lahjaksi saa. Kerta kaikkiaan pyhässä hengessä syntynyt laulu. Ja niin kuin veli tiesin, että se on sieltä, mistä hänkin on kotoisin, tuolta Kainuusta, niin sieltä päin tämä lähetystyön teko. Missä? Kajaanista. Niin. Kyllä. Voisin tähän alkuun sanoa, kun tätä hetkeä mietin, niin tälle voisi olla otsikkona semmoinen asia kuin Jumalan hyvä huolenpito tai Jumalan johto. Liittyen kyllä tähän meidän otsikkoon, minä olen maailman valo. Tämä piti olla tämä otsikko hieman toisenlainen, mutta en muista kukaan mulle esitti, ja kun mulla ei ollut kynää ja paperia siinä, niin siihen muovautui sitten minun muistin mukaan, kun mä tuohon sitten repustelin ylös. Mutta se on tuossa nyt. Eli kuinka monesti olette saanut tuntea elämässänne sen, että Jumalan johtatus on ollut kourin tuntuva ihan konkreettisesti. Varmasti moni on sen saanut tuntia, että nyt on mennyt justiin niin kuin pitikin mennä, vaikka olisi mennyt aivan eri lailla kuin itse ajalla. Meillä on tuo vanha testamentti, se on Israelin kansan historiaa, mutta siellä on opetusta meille tämän päivänkin kristityille hyvin paljon. Siellä on monta semmoista asiaa, mitkä pitäisi sieltä meidän kaivaa aina silloin tällöin esiin ja lukea niitä, näitä vanhan testamentin tekstejä. Eli silloin, kun Israelin kansa pääsi lähtemään Egyptin orjuudesta kohti luvattua maata. Ja Jumala oli luvannut viedä tämän kansan sieltä pois. Ja hän toteutti sen lupauksen, mutta jostakin kumman syystä ei menty suorinta tietä, mistä olisi ollut hyvin lyhyt mennä. Sana kertoo Jumalan ajatuksista, että jos mennään liian hyvää tietä, niin ne voi pian palata takaisin sieltä matkalta. Oli pakko vähän kierrätellä sieltä erämaiden kautta. Ja luen tähän alkuun täältä toisesta Mooseksen kirjasta, sen 13. luvusta tämän, millä lailla Jumala johti tätä kansaa, eli jakeet 21-22. Herra kulki heidän edellään päivällä pilven patsaassa johdattaakseen heitä tiellä ja yöllä tulipatsaassa valaistakseen heidän kulkuaan. Näin he saattoivat kulkea sekä päivällä että yöllä. Pilvipatsas ei poistunut kansan edeltä päivällä eikä tulipatsas yöllä. Eli tieviitat oli valmiina heille sen, kun suunnisti menemään sen mukaan, mihin pilvi liikkui ja sen mukaan, mitä yöllä valo näytti. Eli Jumalan valo valaisi sen pimeän yön, mikä tuolla päin maailmaa on aina. Siellä ei ole näin vaaleita kesäöitäkään kuin meillä on täällä. Illoin tulee aina pilkku pimeä, on vaikea kulkea, että olisi mahdottomuus. Eli näin he saivat kulkea sekä yöllä että päivällä sanoa sanaa eksymättä sitä tietä, minkä Jumala viitotti. Mutta se ei kelevannut niille ihmisille. Niillä oli aina vähän pahaa mieli ja tyytymättömiä siihen elämään, mikä oli siellä suorassa Jumalan yhteydessä.
Ja niinhän se on, rakkaat veljet ja sisaret, teidänkin elämässä monta kertaa, että se, mitä Jumala meille tarjoaa, ei kelpaa. Me haluttaisiin jotakin muuta siihen lisää. Ei se varmasti vierasta ole teille muillekaan. Minulle se on ainakin hyvin tuttua se, että minä aina vähän marisen joskus. Että niin, ei tämä nyt mene niin kuin, ihan niin kuin pitäisi mennä. Ja jos ei löy yhtäkkiä vikaa vaimosta, niin se on sitten jossakin muuta. Ei koskaan. Mutta ei minussa milloin. Olin kerran jossakin käymässä, oli keittiön seinällä lappu. Talon isäntä sen oli siihen laittanut ja siinä oli sitten tekstin, että minä tunnustaisin virheeni. Niin, että jokainen ei tunnusta, mutta minä tunnustan virheet kyllä milloin on, mutta kun ei niitä ole tullut vielä. Se on mennyt hyvin semmoinen, että meikö vaan. Mutta me ei se levitä, että sä Jumalan valtakunnan kansalaisina ollenkaan niin puhtailla papereilla, niin että ei olisi minkään näköistä virhettä. Mutta tämä tulipassas puhutteli minua tänä valona, maailman valona. Eli Herran tuli näytti kansalle tietä. Eli Raamattu käyttää vertauskuvaa Pyhästä Hengestä. Tuli on yksi vertaus. Pyhän Hengen vuodattamisen päivänä sen 120 ihmisen päälle siellä yläsalissa opetuslasten päälle tuli Pyhä Henki niin kuin kieliä, tulisia kieliä laskeutui heidän jokaisen päälle. Ja he täyttyivät Pyhällä Hengellä. Eli Jumalan Henki ohjaa meitä ja silloin me ei jouduta pimenteen milloinkaan, jos me annetaan tämän Jumalan Hengen olla johtamassa meidän elämää. Suostutaan siihen, mitä elämä tuo eteensä, rukoillen jatkaen matkaa, niin silloin ei eksymisen vaaraa ole. Me tuossa illalla keskusteltiin tuossa pihassa muutamien veljen kanssa, ja Taunoveljellä oli semmoinen lehtikirjoitus, minkä oli enää pariskunta kirjoittanut Ristivoitto-lehteen. Se oli mielenkiintoinen. Ja Esko-veli saa itse kertoa, että sen verran vain sanon, että hän oli ollut oppitunnilla siellä Mikkelissä rouvan kanssa yhdessä. Missä oli julistettu sanaa ja sitten kun Esko näytti, mitä siellä tapahtui, niin sitten nyt minulla on puhelimessa tämän henkilön nimi, että minä olen katsonut netistä. Tutustunut siihen henkilöön. Eli oli vinksahtanut elämä jostakin syystä. Ei ollut kelvannut tälle pariskunnalle se perinteinen opetus, mitä olivat saaneet. Kertovat olleensa lapsesta asti. Uskossa se on ihan asia, jos joku ihminen saa olla lapsesta asti. Mutta nämä olivat saaneet olla. Ja siitä huolimatta tapahtui heidän elämässään semmoinen asia, että he halusi jotakin semmoista elämää, mikä ei ole tarkoitettu heidän elämäänsä. He halusivat hengellisiä kokemuksia ja olivat kuulleet sitten, että jossakin on sitä liikettä ja on riemuhuutoja ja tapahtui ihmeitä ja kaiken näköistä. Lähtivät niitä seuraamaan ja siellä tulikin pettymys sillä tiellä. Ja he, kiitos Herralle, että he saivat palata takaisin. Kaikki eivät kykene palaamaan takaisin. Ja se on surullista. Eli mistä tuo Esko-veli puhuu, semmoinen profeetta liikkuu täällä Suomessa. Hän, jos en nyt väärin muista, niin hän taitaa olla priati Keniasta lähtöisin. Tai sieltä päin Afrikasta, joka lupaa
Jeesuksen nimessä saarnaan ihan ja lupaa paljon hyvää ja vielä enempi parempaa. Semmoista, mitä Raamattu ei kerta kaikkiaan tue. Tunnen nuoren miehen, joka on käynyt niin kaukana Jumalan palveluksessa kuin ihan siellä Afrikassa asti. Espanjassa käynyt, Italiaan aikoo mennä tämän miehen kokouksiin. Juttelin hänelle, kun hän kertoi siitä miehestä, kun mä pyysin, että kerropa mulle pikkusen tästä kaverista, että mitä tämä tekee ja miten tämä touhua. Niin hän kertoi sitten, että tämä mies on käynyt taivaassa. Ja saanut sieltä elämänpuumehtiä matkaansa, mitä hän nyt täällä jakaa esimakuna meille, kun sitten kun kerran Kristus tulee ja kaikki menee kohdalla. Minä sanoin tälle veljelle, että minun ei tarvitse enempää kuunnella sinua, kun minä sanoin, että pysy kaukana siitä miehestä. Mehän ollaan Raamatusta jokainen luettu siitä, että miten tapahtui silloin Edenissä, kun syntiin lankeemus tapahtui. Silloin keskustelu käytiin isän, pojan ja pyhän hengen välissä. Siellä Jumala sanoo pojalle ja pyhälle hengelle, että nyt on ihmisestä tullut niin viisas kuin mekin tietää hyvän ja pahan. Voi kuin hän nyt vain söisi elämänpuun hedelmää ja eläisi ikuisesti. Siitä paratiisin puusta, mistä oli kielletty syömästä. Ihminen ei pääse siihen puuhun. Ja sitten he laittavat sinne kerupit joka puolelle vartioimaan sitä puuta, ettei siihen pysty koskemaan. Niin se on sata varma, että sieltä ei lehtiä napsita. Koska Jumalan kerupit vartioittavat sitä puuta. Se on varma merkki, missä on menty mehtään. Puhukoon hän sitten niin paljon Jeesuksen nimessä ja tehköön niin paljon kuin haluaa ihmeitä ja ihmettekoja. Mutta niitä lehtiä ei ole käytettävissä. Ja kaikki se, rakkaat veljet ja sisaret, meidän ei tarvitse paljon osata, kun me tätä kirjaa luetaan, niin, ja tästä me löydetään tieviitat. Ja tästä me pystytään tutkimaan se, että mitä meille syötetään ja mitä meille opetetaan. Se on kaikkiaan varminta. Se ottaa aina Jumalan sanasta esille niitä asioita ja tutkia se, että toimiiko Jumala näin. Onko Jumala toiminut joskus näin ja toimiiko tänä päivänä? Koska Jumala on sitoutunut omaan sanaan. Pelastusta ei ole tämän sanan ulkopuolella. Se on valitettava tosiasia. Niin mielelläänkö sen soiskin tuota? Ja me haluttaisiin, että joka ihminen pääsisi taivaaseen. Ja se on Jumalan tahto. Että joka ihminen pääsisi taivaaseen. Se on Jumalan tahto. Ei yksikään tekstu. Nyt me ollaan nähty, täällä on jo keskusteltu pihalla. Ja me on keskusteltu monessa paikassa tuosta asiasta, kuinka tänä päivänä ristiseurakuntaakin viedään harhaan juuri sen tähden, että saatana on varastanut Raamatusta asioita ja valjastanut ne omaan käyttäjään. Ja se on sana rahka. Muistan kerran, kuuntelin 80-luvun jossakin vaiheessa 80-luvulla meillä oli virassa oleva arkkipiispa Wikströmi, silloin jokainen tuntee nimen, jos ei mies. Kun esimerkiksi tästä päivän polttavasta kysymyksestä, mistä nyt puhutaan joka paikassa, siitä en puhu sen pitemmästi, mutta häneltä kysyttiin sitä asiaa, mitä mieltä hän ja kirkko on muista asioista. En tiedä, oliko kysymykset hänelle annettu etukäteen, mutta miettinyt hän ei yhtään, hän vastasi siihen kysymykseen, että Jumala on rakka. Ja jos kaksi ihmistä rakastaa toistaan, niin se ei voi olla syntiä, sillä rakkaus ei ole koskaan syntiä. Minulta pääsi isosti, että voi taivas mitä tuo mies. Eihän se rakkaus, mistä
piispa puhuu tuossa. Ei se ole agape rakkautta, Jumalan rakkautta ollenkaan. Se on jotakin aivan muuta. Se on jotakin aivan muuta. Se menee semmoisten rakkausten tiliksi, missä ei niin kuin pelastuksessa kanssa ole mitään tekemistä. Nyt tähän hetkeen on sitten valinnut täältä vielä täältä evankeliumin teksteistä muutamia jakeita Johanneksen evankeliumista, mikä liittyy tähän meidän otsikkoon suoraan. Eli mainitaan ihan täältä Johanneksen evankeliumin ensimmäisestä luvusta. Luen ihan 18 jaetta. Alussa oli sana, sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Hän oli alussa Jumalan luona. Kaikki on syntynyt hänen kauttaan, ilman häntä ei ole syntynyt mitään, mikä syntynyt on. Hänessä oli elämä ja elämä oli ihmisten valo. Valo loistaa pimeydessä, eikä pimeys ole saanut sitä valtaa. Tuli mies Jumalan lähettämä, hänen nimensä oli Johannes. Hän tuli todistajaksi todistamaan valosta, että kaikki uskoisivat hänen kauttaan. Ei hän ollut se valo, vaan hän tuli todistamaan valosta. Todellinen valo, joka valaisee jokaisen ihmisen, oli tulossa maailmaan. Maailmassa hän oli, ja maailma oli hänen kauttaan syntynyt, mutta maailma ei tuntenut häntä. Hän tuli omaan maahansa, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden. Minun tekee mieli sanoa, että kolmikasikäännös on parempi, eli voima. Tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. He eivät ole syntyneet verestä, eivät lihan tahdosta, eivätkä miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Me katselimme hänen kirkkauttaan, sellaista kirkkautta kuin ainosyntyisellä pojalla on isältä, ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Johannes todisti hänestä ja huusi, tämä on se, josta minä sanoin, se tulee. Joka tulee minun jäljessäni, on minua edellä, sillä hän oli olemassa ennen minua. Hänen täyteydestään me kaikki olemme saaneet osamme ja armoa armon lisäksi. Sillä laki on annettu Mooseksen kautta. Armo ja totuus ovat tulleet Jeesuksen Kristuksen kautta. Jumalaa ei ole kukaan milloinkaan nähnyt. Ainosyntyinen Jumala, joka on isän rinnalla, on hänet ilmoittanut. Eli Kristus on maailman valo. Eli on se tulipatsas, mikä kulkee edellä ja rinnalla. Ja se tulee jokaisen ihmisen valaisemaan, joka tahtoo sen tehdä. Eli Hannu jo sanoi, Jumala ei tee väkivaltaa kenellekään. Siis Jumala on kaikki valtias. Hän pystyisi meidät pakottamaan tai lakaa sen kaikki pois tässä. Jos et suostu, niin kuolet siihen paikkaan. Ja tämä olisi Jumalalle aivan yksinkertainen asia. Ja helppo ratkaisu, eikö vaan? Mutta ihminen on Jumalan luomista ainoa olento, mikä kykenee tekemään ratkaisu. Ja siitä on palaan siihen paratiisiin vielä, koska siellä ihmiselle sanottiin, älä koske tuohon puuhun. Saat syödä kaikista paratiisin puista, mutta tuohon et saa koskea. Jos sitä puuta ei olisi, niin me oltaisiin niin kuin muutkin Jumalan luomat. Me elettäisiin aivan vaistojen varassa. Toteutettaisiin elämää sen mukaan, niin kuin luomakunta tekee, elämä tekee. Mutta meillä on mahdollisuus tehdä valinta. Ja se on etuoikeus annettu ihmiselle. Ja sen tähden Jumala on sitten jättänyt sanansa, että me tehtäisiin sen valinta, että me kerran kirkkauden kotiin saa. Hän tarjoaa meille sanansa kautta ja pyhässä hengessä pelastusta Jeesuksessa, Kristuksessa. Tämä ristin veri, mistä me laulettiin tuossa, se pesee puhtaaksi meidän. Ja tässä keskustelin oman siskoni kanssa tässä joku päivä sitten. Sanoin hänelle, että kukaan ihminen, vaikka elää kuinka hyvän elää, ei pelastu ilman ristin veren voimaa. Kristuksen veren voimaa. Meillä ei ole minkäänlaista mahdollisuutta elää niin hyvää elämää, että me pystyttäisiin ohittamaan Jeesuksen ristin ja ristin sovitus.
sen meille Raamattu opettaa. Mutta miten on tänä päivänä meidän ristikansan asiat ja Suomenkin kansan asiat? Luki Hannu tuossa Soinin kansanedustajan ministerin tekstiä tuolta haastattelusta. Ihanaa tekstiä. Mutta siinä tulee vain se ongelma eteen niin kuin minun omassa elämässäni, että minähän osaan kauniisti, jos minä haluan, niin puhua teille, mutta elää kokonaan toisen tavalla. Eli meillä on virsikirjassa semmoinen virsi, 409, muistaakseni kolmas säkeistö alkaa siinä virsä näillä sanoilla, että kun nimi kristityn on mun, tee minut siksi tule. Se on kuulkaa rakkaat ystävät hyvää rikkoa. Että se ei minun tarvitse suulla sanoa, minä uskon Kristukseen, vaan se näkyisi minun elämässäni. Silloin se Kristuksen valo on tullut minunkin yhteyteen ja niin voimakkaasti, että se näkyy jossain. Ne, jotka tunnette minun, te voitte sanoa, että ei se kyllä kauan tule. Mutta voi se vähän joskus. Eli se on taitolaji opetella, että me saataisiin semmoinen mielenlaatu Jeesukselta ja Kristukselta, niin että se näkyisi ja me osattaisiin kohdata ihmiset tuolla arjessa. Ja se on ehtona meille tänä päivänä, että tämä maailma pimeenee. Että Jeesuksen omat saavat sellaisen voiman ja valon ja mestariltaan, että me pystytään tuolla arkielämässä kohtaamaan ihmiset niin kuin Jeesus heidät kohtasi silloin, kun hän täällä liikkui. Toiset jäivät seuraamaan, toiset lähtivät pois. Kaikki ei tykännyt ja niin se on tänä päivänäkin. Sillä tiellä saattaa tulla ongelmia ja vastuksia vaikka kuinka paljon, koska Luciferus pyrkii estämään kaikella tavalla ihmisen pelastumisen. Mutta niihin ei kannattaisi takertua meidän, koska me tiedetään, että Kristus on ristillä voittanut, sota on voitettu, mutta taistelu on kesken. Kävin tuolla, en malta olla sanomatta, ja vaikka vaimo mulle aamulla sanoi, että älä vain siitä puhui. Ja mä yleensä olen sellainen kuulijainen poika, mutta en pysty olemaan sanomatta. Vierailin Kokkolan torilla viime lauantaina. Keskipohjalaiset tietää, mitä siellä tapahtui viime lauantaina. Siellä oli tämä RAID-tapahtuma. Menin katsomaan sinne. Olin suunnitellut sen matkan, että menen katsomaan ja menin kanssa. Ja siellä iloittiin ja riemuittiin kaikella lailla. Juhlatuntuma, mutta matematiikka oli yhtä huonoa, niin kuin minulla uutisissa oli sanottu, että se oli 2000 ihmistä paikalla, mutta kyllä se oli 10 kerrottu se luku. Mutta eihän se pikkuvirhehän se vaan. Arvioisin näin, en tietenkään laskenut paljon kuin siellä on, mutta arvioin näin sitä väkimäärää, kun suurin piirtein tiedä, minkä kokoinen Kokkolan tori on ja mikä meillä. Se oli surullista seurattavaa, varsinkin siltä osin, että siellä oli semmoinen lasten parkki laitettu, mihin oli pikkusia lapsia sitten kerätty saamaan sitä opetusta. Meillä on nyt esimerkiksi Kokkolan kouluissa ei saa enää hengellisistä asioista puhua mitään. Se on nyt kielletty opettajilta. Jeesuksesta ei saa. Päiväkodeissa on vähän sama juttu. Se valo, minkä Kristus on lähettänyt maailmaan ja mikä Kristuksessa on, niin se on sammunut näitä ihmisiä. Ja seuraavat toisenlaista valoa, mitä on pimeyttä. Heikki taisi illalla sanoa siitä, että pimeys tulee ja jos pimeys tulee uskovan ihmisen syvämmeltä, niin se on pimeää sitten. Eli suola on mennyt pois, ei ole mikään enää maustaa sitä.
Kaikkia suurimpana pimeytenä minä näen, kun Hannu tuossa viittasi siihen kirkon piispoihin ja pappeihin ja tuohon johtoon, kun tämä kirkon johto on menettänyt valon, eli se on suurta pimeyttä. Se on niin suurta pimeyttä, kun tällaiset henkilöt luopuvat siitä valosta, minkä Jeesus antaa sydämeen. Arkkipiispa Mäkinen 2014 joulukuussa haastatteltiin Aamu TV:ssä. Ja kun häneltä kysyttiin, toimittaja kysyi, uskotko Raamattu, niin hän vastasi, en usko. Viime keväänä Keski-Pohjanmaan lehti kirjoitti haastattelun Mäkisestä. Kissan kokoisilla kirjaimilla oli otsikko, piispa, joka ei ole tullut koskaan usko. Se on totta, se luki lehdessä. Eikö silloin ole pimeys, pimeyttä kerta kaikkiaan, kun semmoisella arvovallalla aletaan opettamaan ihmisiä? Ja se on niin pimeää, kun sitä on niin helppo sitä pimeyttä uskoa, niin se on niin pimeää, että kävelee varmasti päänsä se. Keskustelin erään pappishenkilön kanssa tässä muutama aika taaksepäin kokkolalaisen pastorin kanssa. En kerro nimiä, mutta asioista ja sanoin sitten hänelle siinä keskustelun lopuksi, että kuule sinä ja minä, me kumpikin mies, kerran seistään sellaisen tuomarin edessä, missä sanotaan meille kaikki asiat, mitä me ollaan. Sinä olet vastuussa, mitä sinä olet puhunut ja opettanut. Minä olen vastuussa siitä, mitä minä olen puhunut ja opettanut. Ja miten minä olen elänyt. Tämä maallinen oikeus, kun istuu, siinä on monta eri astetta. Raastuvassa, jos häviät ja saat neljäs, niin pystyt vielä vetuamaan hovin ja sitten vielä korkeampaankin oikeutta. Mutta sitten siellä on semmoinen oikeus, että ei ole veto-oikeus. Koska on korkein oikeus, mikä käsittelee asian, niin ei ole mihin vetua enää. Kun sen käsittelee Jumala ihminen. Kristus käsittelee ihminen. Se on pelottava asia silloin, jos hylkää Jumalan sanan ja Jumalan sanan opetuksen ja joutuu tämän tuomarin eteen. En puhu pitkästi enää, mutta luen vielä Luukkaan evankeliumista semmoiseen paikan, mikä tuli aamulla silloin, kun minä sitä aamukahvia keittelin mieleen. Olen siitä joskus jossakin sanonut aiemminkin. Eli tämmöinen kohta, missä Jeesus on menossa Jerusalemiin. Silloin viimeistä kertaa, kun hän ennen kärsimyskokemuksiaan hän oli menossa Jerusalemiin, ja täällä sanoo Luukas, tällä tavalla kirjoittanut muistiin, kun Jeesus tuli lähemmäksi ja näki kaupungin, hän itkisi. Rakkaat veljet ja sisaret, itkeekö tänä päivänä Jeesus meidän kaupunkiemme portaille? Mitä mieltä ollaan? Itkeekö meidän maitten rajoilla, me tämän maan rajoilla, itkeekö Jeesus siellä ja näkee, minkälaisia lakipykäliä on tehty, mitä on muokattu tuolla? Jos me Israelin kansan historiaa luetaan Raamatusta, niin aina kun kuninkaat kääntyi pois elävästä Jumalasta, kansa, koko kansa joutui onnettomuuteen. Tuli sotia, tuli nälänhätää, viljat vei, sirkot vei, kaikki. Mutta kun kuningas kääntyi Jumalan puoleen, niin Jumala muutti kansa. Mitä meidän kuninkaat ovat tänä päivänä tehneet?
He ovat kääntyneet pois elävän Jumalan opetuksesta. Meillä ei ole lakipykälät enää sopusoinnusta Raamatun laitossa. Me ollaan kaikki siinä samassa veneessä. Meille tulee ahdinko ja meille tulee vainoja. Nyt on jo pikkusen Jumala puhunut meille myrskyssä, pitkässä kuivuudessa, viime vuonna kesän huonossa sadossa. Jumala puhuu meille. Hän puhuu ensin nätisti, varoittaa. Ja sitten tulee jotakin vakavaa. Mutta ne, jotka Kristukseen turvaavat, saavat olla huoleti, ei tarvitse pelätä. Koska Jeesus vie läpi myrskyjen omansa. Siinä veneessä me keikutaan ja siinä me joudutaan olemaan mukana. Ei me täältä maailmasta mihinkään päästä ennen kuin Jumala kutsuu meidät pois. Täällä keskellä meidän täytyy olla ja nähdä tämä kaikki. Mutta jos me pysytään Kristuksessa kiinni, niin silloin me ollaan autuvaita kärsimystenkin kesken. Ja meillä on ihan kaikki ne ilo. Taivaan korista. Herra Jeesus, vie meidät heikot matkalle perille. Ei enempää, niin jää tilaa pikkuisille vapaudelle sanalle.